tonne päin, että saadaan se. Johonkin varasuuntaan. Sä voisit kuvata sen tuon. Mä kuvaan jo. Mut joo, tosiaan. Airbag, piuhaa ja sähkörööki. Eiköhän se näillä räjähdä. Katsotaan. Kuka vittu nää menee tänne? Meneekö? Come on. Odotan kun on niin miljoonaa suunta. Ei. Kartomisaattori helvettiin. Nyt mä en sitten tiedä mitä tapahtuu. Mäkään, katsotaan. Tää on vähän takapakki varmuuden vuoksi terähdä naamalle. Mä en oo sitten vielä testannut tätä kertaa. Joo, ei sillä niin väliä oo. Ai joo. Käytännössä sen pitäisi toimia nyt. Läps! Tuli alas! Tuohon puskaan tuli! Toi yksi osa räsähti suoraan kättä.